that I had a major crush on Eren, but now I only would hate fuck him. Hear what? Hate fuck. Get out of my way! Mä kuolin. Tuolla on ne. Get out of my way! One enemy remaining. Eiku ulti palluta. Enemy spotted me. Mä tapoin kaksi. I do like winning. Funny, funny, funny. That was funny. Mä sait aina kun kuoli äsken. No jep. A gift. I'm now maining, oh man. Oho, mä oon sunut kanssa käteen. Padeesta yksi. Oho, se ampui tuota päähän. No tässä, saat ehkä paremmin sen. Vandal. Face your fear! Sun keskellä joku. Tai midississä joku on joku. Oh, mene tuonne oikealle, mene tuonne oikealle, mene tuonne niin A-mainille. Sä voit silti kattoo tuonne kyllä, kun kävelet ohi. Koska siellä on se feidi. Siinä on toi juttu, ammu toi. Mikä? Se. No nyt se tietää se chamber, että sä oot tuossa täältä. Katsi kattoo oikealle. Vitusta se ampuu mua. Laita valli tai stunnaa, lähde liikkeelle. Tää räjähtää. Niin mä tiedän. Mä tapoin yhden. Milläköhän se ampui sua? Osuiko se itse siihen? Osuiko se itse sen chamberiin? Siis ampuiko se chamberiin aluksi sua siis, joka ampui sua äsken tosta? Oliko se Fade? Sorry, Fade. Mitäköhän on se silloin? No se oli, se ampui sit nurkaaks tai kattonut sitä nurkkaa, mutta en mäkään varmaan katsottu. Se oli varmaan kasuttanut kultaisen pyssyn. Ei kulta, se pysyy kukaan upgrade. Eiku niin. The hunt begins! You blinked! My ult's ready! Tästä saa Odinin, jos haluaa. Ai se ei tulekaan sen. Enemy spotted A. Planted. Ai vittu. Se ampuu mua päähän. Switching sides. Reina. Meillä on battle sake taas meidän puolella. Bonne chance, mes amis. Ultasiks äsken? Otti kolme roundia. Mä kuolin. 55. Chamber. Mä sanon vaan midistä. Sillä oli ulti vissi. Tämä on ihan varma. Mä enää muista, ottiko sitä orbi vai? No sä tiedät tässä alussa. Ja tuu, tää alkaa tää roundi.
Ei oo. That works. Not so fast. Tää on ulti-orbi, jos haluut. Tuu ottaa toi ulti-orbi. Ulti-orbi. No vittu. Niin. Ottaa silti hyppää yli reissi. No mitä vittua? Se heitti sen jutun, mä kävelin siihen. Match point. Let's enter middle. Aa, niin mä olisin voinut vaan katsoa tabissa, oliks se luulti vai ei. Haluatko sulla ottaa tää orbi? Mä voin katsoa korkaa, että on ultia. I must stop their reina. Tykkää mua aseesta. Siinä on gun upgrade. Ei tarvitse ottaa se hatun. Get out of my way. Niillä on kaksi ultia päällä. Tai kaksi ultia. Cover going out. Lady on siellä. Se ei pääse tossa Odin spämmistä. Oho, näkyy pääseekin. Ei pääs. Attackers win. Speak Spark. Juoksen nopea hakee jotain syöttävää.